Minä. Minä. Tyry, tyry, tyry. Mitä sinä teet? Mitä? Mitä? Tyry. Aha. Auts. Zzz. Häh? Minua sattui. Minä muutuin laatikoksi. Tyryry. Tyry. Juoksen pois. Jei, hän kuoli. Minä en kuole ikinä. Moikka. Voi ei. Mitä sinä teet? Minä. Mitä sinä teet? Tyry. Liisukas se opettaja ei annat sulle minkin. Nääre. Nyny. Toi on mun iskä. Nyny. Nyny. Moi. Voi ei. Häh. Kiitos äiti. Auts. Tyry, tyry, tsh. Oh. Oh. Ja. Minun äiti on paha. Sinä olet paha äiti. Okei. Ai. He. Tässä. Mitä? Tässä. Moi. Jari-Pekka. Minä tulen. Äiti. Äiti voimaa tyy. Äiti, katos. Minun äitini. Moi. Ei kun iskäni. Oh. Minä olen nyt uusi vaarisi. Voi ei. Tässä. Voi. Mitä? Aika hyvä. Kiitos äiti. Minä olen moottorisaha Jarmo. Sinäkö? Minä. Ty. Nyt sinua on helpompi sahata sieltä pois. Kun minä en edes... Äiti, mitä? Ei kun vaari, mitä sinä teet? Minä en ole vaari. Tuo ei... Rip. Mä oon toisella puolella. Ai. Mitä tapahtui äiti? Niin. Minä olen se. Voi ei äiti. Minä. Minä. Meidän molempien nimi on minä. Ja se onkin sen tarkoitus. Voi Jari-Pekka. ei laatikko. Tyry. Isi. Se on hyvin voimakas, mutta se on oikeasti niin ei voimakas. Voi isi. Sori, mutta minulla on pakko. Isi. Isejä. Nyt. Run. Isi. Nyt. Aha. Voi ei. Joo, siinäpä olikin kakka. Niin. Ota se. Äiti. Iskä! Kummallakaan ei käynyt mitään. Se oli niin lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana. Ja toi on muuten epäreilua, että sulla on noin iso toi miekka. Niin on. R.I.P. Rip. Niin.